Jouni Aayinkonista terve. Tänään esittelen biologisen osapesujärjestelmän. Biologinen osapesujärjestelmä perustuu luonnonmukaiseen prosessiin. Pesuaineen biologisten mikroorganismien vaikutuksesta öljy ja rasva irtoavat osista välittömästi. Käytetty pesuneste johdetaan laitteessa olevaan säiliöön, jossa öljy ja rasva pilkkoutuvat mikrobien vaikutuksesta biologisessa prosessissa vedeksi ja hiilidioksidiksi. Laitemallista riippuen mikrobit kykenevät käsittelemään pestävien osien mukana säiliöön kertynyttä öljyä ja rasvaa noin 0,3-1,5 litraa vuorokaudessa. Laitteessa olevalla sihdillä ja suodattimella estetään ylimääräisten partikkelien, kuten metallityöstön lastujen ja muiden roskien pääsy pesunestesäiliöön. Eli laite käynnistyy, kun painetaan näyttöpaneelissa olevaa nappia. Ja tässä on harjaletku, jonka sisältä tulee pesuneste. Tässä on sitten 3-tie-venttiili, missä pystyy säätämään niin, että se pesuneste tulee myös letkusuutinta pitkin. Tai sitten sillä tavalla, että se tulee pelkästään letkusuutinta pitkin. Tämä on vesipohjainen pesuneste, jossa on mikrobeja. Pesuneste on 41 astetta lämmintä, silloin on miellyttävä työskennellä ja puhdistusteho on hyvä. Rasva ja öljy irtoaa välittömästi. Mikrobit hajottaa rasvan ja öljyn hiilidioksidiksi ja vedeksi. Ja vaikka pesuneste likaantuu, niin puhdistusteho ei heikkene. Pesulaite toimii niin kuin jatkuvatoiminen puhdistuslaitos tai niin kuin komposti, se on 24 tuntia vuorokaudessa päällä. Kiinteistön oma ilmastointi riittää. Pesuneste on käyttäjälle vaaratonta, se on EU-direktiivissä luokiteltu vaarattomaksi. Kun pesunesteet kannattaa vaihtaa 1-4 kertaa vuodessa, pestävien osien mukana menee pesunestettä hukkaan, niitä kannattaa lisätä tarpeen mukaan. Tässä on karkea sihti, mihin menee nämä suurimmat partikkelit. Ja sitten on tiheä sihti, mihin menee pienemmät partikkelit. Ne on helppo sitten ihan laittaa nämä roskat ja partikkelit roskikseen. Tässä on kumitulppa. Että silloin kun ei tätä laitetta käytetä, niin kumitulppa on aina päällä, se estää, että pesunesteet ei pääse haihtumaan. Tai jos haluaa laittaa osia likomaan, niin voi täyttää tämän pesualtaan pesunesteellä ja jättää osat vähäksi aikaa likoamaan. Täällä takana on sitten suodatin, nailon suodatin, joka kerää kaikki pienimmät partikkelit. Sitten kun laitetaan vesipumppu päälle, niin se vesipumppu kiertää tämän nailon suodattimen kautta ja ne nesteet tulevat tähän pesualtaalle. Ja silloin se suodattaa ne kaikki pienimmät liat pois. Katsotaan laitteen sisälle. Eli tässä on säiliö, jossa on pesuneste. Pesunesteen yläraja on tämän viivan kohdalla, se on 100 litraa ja alaraja on tämän viivan kohdalla, se on 60 litraa. Nyt siellä on pesunestettä sen verran, että pystytään tätä laitetta käyttämään, että siellä on noin 40 litraa. Tässä on lämmitin, joka lämmittää pesunesteen 41 asteeseen. Tämä osa mittaa pesunesteen määrää. Tässä on ilmapumppu, joka hapettaa pesunestettä. Ilmapumpusta lähtee ilmaletku pesunesteeseen. Tässä on vesipumppu, joka nostaa pesunesteen pesualtaalle. Tässä on lämpötila-anturi, joka mittaa pesunesteen lämpötilaa. Tässä on näyttöpaneeli, joka näyttää tasan 41 astetta, niin silloin pesulaite on käyttövalmiina.
BioCircle 2 osapesulaite on taloudellinen, turvallinen ja ympäristöystävällinen ratkaisu osienpesuun.